Sillä varotaan, mutta ei kai tälle kesäiselle säätyypille vielä loppua näy. Ei, että kyllä tässä nyt korkea paine näyttäisi pysyvän Suomessa ja sää jatkuu hyvin lämpimänä ja pääosin aika aurinkoisenakin. Ja vaikka viikon puolivälissä vähän viilenee, niin kyllä lämpöä silti riittää. Hyvä. Ja nyt jalkapalloa, ja sekin on hyvä asia, mutta jalkapalloa varten ei tarvitse koko ajan mennä automaattisesti Brasiliaan. No ei varmaan tarvi. Joka kesäinen Helsinki Cup-jalkapallotapahtuma alkoi tänään. Eikä ole hankala arvata, kuinka paljon on Brasilian MM-kisat puhuttivat kentällä ja sen laidalla. Puheissa käydään läpi pelaajataitojen lisäksi muun muassa hiustyylejä ja filmaamista. Kaikki lähtee HJK:n rajaheitosta. Puistolan urheilijoiden puolustaja saa pallon haltuunsa, syöttää 7-vuotiaalle Aarolle ja se on siinä. Sitten analyysi. Joku syötti mulle hyvin ja sitten mä tein sen maalin. 39. kertaa järjestettävässä Helsinki Cupissa on erityismäärä tunnetta. Brasilian jalkapallon MM-kisoista kuumentaa jatkuva filmaus. Oikeasti me pelataan jalkapalloa ja koetaan tehdä maaleja. Sitä filmaamalla ei saa maaleja. Toinen, mikä kuumentaa, on prassitähti Neymarin loukkaantuminen. Punainen joukko, niin se niiden polvet osuu siihen täysin Neymarin selkään, niin se loukkaantuu. Maailman tähtien erilaiset hiustyylit ei ole jäänyt näillä kentillä huomaamatta ja kopioimatta. Steven Gerrard ja no se tuli mitäkin äkkiä vielä. David Luiz, Fellaini, Marcelo. Ajattelitko sortua leikkaamaan semmoisen jalkapalloletuksen? Ehkä. Ulkomaisista osallistujista erityisesti brasilialaiset jännittävät huomista Brasilia-Saksa kohtaamista, vaikka aikaa löytyy myös muille asioille. I think Brazil need to play hard. Everyone give the life for the team. Kannattakoon kuka mitä maata tahansa, kaikista kivointa on oma peli ja maalin teko. Onko tullut monta maalia tehtyä? 2. Oletko harjoitellut erilaisia tuuletuksia? Joo. Mikä? Näytäpä yksi. Onko mikään hiusmalleista tai tuuletuksista, sulle vai vaikka mulle? Hyvän uutis suorituksen jälkeen inspiroinut sinua, Kirsi? Ei, mä ajattelin noita tukkatyylejä, että sulle haetaan jotain. No joo, kyllä toi irokeisi on kiva. Eli huomiseksi sellainen sitten? Sulle mä sanon. Ei, näkemiin. Näkemiin.